Koronatoimien aiheuttama kriisi palautti 90-luvun kriisi takas meidän syliin. 42 000 yritystä ajettiin alas. 500 000 jäi työttömiksi. Skopin tappiokierre jatkuu. Yli 10 000 teki itsemurhan. Teukki ei tehnyt sitä itselle. Se oli pitkä ja harkittu murha. Mä lupaan. Pankit, niitä on aika hyvittää menneet. Kuunnelkaa, mitä me on sanottava! Ilmoitan, että poliisilla on käynnissä operaatio Sanoma-talolla. Jarmo Kiski, KRP. Se lupas päästää kaikki vapaaksi, jos se saa sen asian julki. Me löydetään totuus. Ja me löydetään syylliset.